Kolmannessa kuvassa taika tunnistaa verhonaisen. Kaappaan rannalta tervatun veneen ja käyn myrskyssä tahmeaa vastaan. Menivät jo ikuistajat, kamera ja pappa. Jää lampaantalja syliin pienelle, joka on olevinaan suuri. Jää filmitähden hymy ja kissan häntä. Löytyy vaaleanpunaista vanua suklaarasiasta, rintaneulan lehvästä delfiini, ruusuryijystä kyklooppi ja verhosta rukoileva vanha nainen, hiuksillaan metsän kaikki kielot, nimettömässä sormuksessa evighet.